Hyvää päivää, tervetuloa Pupupullon nörttinurkaksen pariin. Tämä tässä on läppäri. Minun 400 euron koulutöitä varten ostettu läppäri. Se ei siis ole pelaamista varten, mutta kyllä sillä Minecraftia voi pelata. Se on siis ihan hyvä läppäri, se on hoitanut tosi hyvin kouluhommat ja nettiselaushommat ja kaikki sellaiset. Mutta mua on vähän ärsyttänyt, kun mä haluaisin pelata vähän raskaampiakin pelejä matkan päällä. Vähän olisi kiva pelata semmoista Team Fortressia tuolla matkan päällä hyvin 60 fps ja vähän Borderlandsia ja sellaisia olisi kiva pelata mökillä, mutta ei tässä läppärissä riitä tehoja semmoiseen. No mutta minä löysin siis tori.fistä saman hintaisen kuin minä maksin tästä, eli 400 euroa. 400 eurolla Alienware läppärin. Kyllä, meikäläinen osti Alienware läppärin 400 eurolla. Aika moni varmaan tietää, että Alienware on oikeesti niinku läppärimaailman ylihinnoiteltuimpia läppäreitä, ja nää on täysin pelaamista varten tarkoitettu. Eikä siinä vielä kaikki. Siihen 400 euron pakkaukseen kuului tämä 500 gigan kovalevy. Tää tuli siinä mukana, koska se mies oli päivittänyt siihen tuohon Alienware läppärin SSDn, ja tää on siellä alkuperäisesti ollut sisällä. Ja sit se antoi mun myös tämmösen USB-ääniajurin, koska sanoi, että siinä ei toimi äänet siinä läppärissä. Mut sit kun mä sain sen läppärin, mä päivitin siihen vaan ajurit, ja kyllä äänet toimii. Lol. Täältä ne näyttävät pimeässä, kuten varmaan monet huomaavat. Tässä läppärissä ei ole minkäänlaista valaistusta. Eli kakka käyttää pimeässä. Mutta tämä Alienware on varustettu kaiken maailman valohömpeleillä. Haluatko vaaleanpunaisen? Siinä. Haluatko diskon? Siinä. Ja sitten tämä minun perus, mitä minä käytän, tämä on, se on tämä sininen. Ja siihen minä olen animoinut tällaisen pienen kirkkaavan aallon, mikä menee tästä hitaasti läpi. Samat asetukset päällä molemmissa läppäreissä. No, siinä 20-40 fps välillä pyörii. Jup. Yli sadassa mennään. Se tunne, kun meinaat kuvata trovea, mutta sitten... offline. Voi tällä HP-koneella sitä pesiekeä pelata. Taalimmilla graffoilla. Vroom, vroom. Yeah. Alienware tekee saman. Täysillä graffoilla. 60 fps. Wee, vroom. Mitä se pommi ei räjähtänyt? Tällä Alienwarella voi pelata myös semmosia pelejä, mihin ei olisi edes mitään mahdollisuuksia tällä HP:lla. Kuten Borderlands Prequel. Turha luulo yrittää pyörittää tämmöstä tuolla HP:lla. Tämä on erittäin nautinnollista ja hyvälaatuista. Tää on oikeesti nautinnollista. No. Niin, eli kumpikohan nyt antaa parempaa vastinetta rahalle? Ei ainakaan tää Alienware, ei yhtä. Uudempi on aina parempi.